Sitten kalenterointi, aikaansaaminen. Muutama tärkeä vinkki. Ja ensimmäinen, te olette varmaan kuullut tämmöisen, että tärkeä ajanhallinnan juttu on aamulla ensimmäiseksi miettiä vaikka top 3 tai 5 prioriteetit, mitä mä teen tänään. Niin tämä on semmoinen väärin käsitys, mistä usein on jätetty se pieni präntti lukematta. Ja nyt se käsitys menee usein näin, että jos me aamulla kysytään itseltämme, että mitä mä tänään teen, niin se päivä on jo hävitty. Se business ei toimi. Tämmöinen kysymys, että me aamulla lähdetään tyhjälle paperille miettimään, mitä mä tekisin, niin se on päiväkotitason ajankäytön suunnittelua. Eskarissakaan ei ole enää tämmöistä. Eskarissakin on jo lukujärjestys, jossa on ensin matematiikka ja äidinkieli, vaikka vain 20 minuuttia per laji, ja sitten leikitään ja saa tehdä juttuja. Ala-asteella on jo 4-5 tuntia lukujärjestystä, ja sen jälkeen saa tehdä sitä, mitä hyvältä tuntuu. Läksyt pitää kyllä tehdä siinä ensin. Eli tämä ei toimi. Aamulla ei voi lähteä tyhjälle paperille miettimään, että mitäs mä tänään tekisin. Eli sellainen voi tehdä, mutta se on subjektiivista. Se ei ole yrityksen vetämistä. Mutta tämän voi tehdä myös oikein. Aamulla ensimmäiseksi me kyllä tarkastetaan, mitä mä tänään teen, mutta se on jo kalenterissa etukäteen. Esimerkiksi, ja tosiaan, kun sä suunnittelet sun kalenterin viikko kerrallaan, niin mä olen tiennyt jo viime viikon torstaina ihan tarkalleen, mitä mä tänä keskiviikkona teen. Tänään keskiviikkona mulla on 9 tämä webinaari teidän kanssa. Mulla on kello 11.30 asiakas. Mulla on kello 12.30 oma valmennus. Mulla on kello 13.05 yhden liiton kanssa Zoomi. Ja sitten mulla on kello 14 mun tiimin Zoomi. Siinä on mun keskiviikko. Ja täällä on näitä mustia välejä, missä mulla on lounas ja missä välissä mä katson sähköpostit, jolloin mun päivä on kello 15 päättynyt. Mulla on vapaa ilta, siellä on lapsen baletti vaan, mihin mä vien tohon aikaan tossa. Katsotaan ensi viikkoa, niin siellä on samoin. Kaikki tärkeät asiat on jo kalenteroitu. Keskiviikko on vielä täysin tyhjä, koska sen mä olen varannut mun seuraavalle rakennusprojektille. Mä en vielä tiedä, minkä mä valitsen, koska mä valitsen sen tämän viikon. Tänään on helatorstai, jolloin mä en enää tee semmoista ajatustyötä, joten tänään mä valitsen, mitä mä teen ensi viikon keskiviikkona. Ja mitä sä sinne kalenteriin laitat? Mä käytän nyt tämmöisiä termejä. Jos joku keksii hyvän suomennoksen tälle, niin parempi. Mutta se, että laitetaan tärkeät ensin, ei ole niin kuin mehukas, joten mä käytän itse tämmöistä kuin Big Rocks. Ja tämä tulee semmoisesta käytännön esimerkistä, kun Stephen Covey on näyttänyt, mä en nyt mene siihen, kun toi kello menee niin pirusti, mutta sä kalenteroit ne tärkeät bisnestä eteenpäin vievät asiat etukäteen viikoksi kerrallaan kalenteriin. Jos sulla on funnelin suunnittelu, niin sinä laitat sen kalenteriin. Jos sulla on myyntisivun kirjoittamista, sinä laitat sen kalenteriin. Ja sit sä laitat ne asiakastapaamiset sinne ja järjestä se kalenteri siten, että se ei ole semmoinen, että joka päivä asiakas tossa ja tossa puoli tuntia myyntisivu ja sitten on taas asiakas ja sitten tossa vasta, että se on ihan sikin sokin, ei siitä tule mitään. Mulla esimerkiksi asiakkaat on 90%, esimerkiksi tuolla 23. toukokuuta, mä oon sen koko päivän varannut soitto. Sille päivälle mä otan asiakkaat. Mä en ota keskiviikolle, en tiistaille, en maanantaille. Paitsi kun on ollut kipeänä esimerkiksi, niin sit oli pakko siirtää ja täyttää tiheämmin. Mutta lähtökohtaisesti sit mulla on tiistaina 28. päivä asiakaspäivä,
silloin mä istun Zoomissa ja soittelen asiakkaita. Lisäksi mä olen rajoittanut sen kumminkin siten, että mulla on maksimissaan 4 tuntia asiakkaita, että mä pystyn palvelemaan laadukkaasti, enkä tule asiakkaiden kanssa Zoomeihin väsyneenä ja pää täynnä. Enkä tee niinä päivinä mitään myyntisivua tai muuta, kun keskityn niihin asiakkaisiin. Eli täytä se kalenteri sillä tavalla ja rupea treenaamaan sitä kalenterin täyttöä. Ja sitten sulla on, esimerkiksi mulla menee noin sähköpostin katsomiset siten, että yleensä kun esimerkiksi tuolla mulla päättyy päivä kello 14.00, niin 14-15 mä käyn sähköpostia läpi. Eli se on se tavoite, että mulla on myös, ja sähköposti on se päivän viimeinen. Eli tuossa on se järjestys vielä. Eli järjestys pitää olla siten, sä et voi aamulla ekaksi mennä sähköpostiin, vaan sä aamupäivän teet niitä luovia, missä sun täytyy itse sisältä tuottaa energiaa, teet funnelia, sisältöjä, myyntisivua, tuotetta. Ja sitten semmoisia, mikä tulee ulkoa sun päälle, kuten sähköpostit tai somet tai jotain muuta, niin niitä sä teet sitten vasta, kun sä oot ensin sitä sun aamun energiaa käyttänyt luomiseen ja tekemiseen. Ja sitten on tietysti päivittäistä syklittämistä, mikä sun pitää muistaa ja treenata, että aamulla sä ekana et mene tosiaan sähköpostiin, vaan sä teet jotain, mikä rakentaa sun energiaa ja pitää sun fokusta. Sä treenaat fokusta ja energiaa, millä sä optimoit flowhun pääsemisen. Päivän sisään sulla on breikkejä. Esimerkiksi kun meillä tämä webinaari loppuu, mä vetän tuohon sohvalle levyksi, laitan Ourasta meditaation, mulla on 15 minsaa siinä. Ja sillä energialla mä menen seuraavaan asiakkaaseen. En onnistu joka päivä tässä, joskus tulee kiireitä, nytkin meillä on tuossa kampanja menossa, niin mulla tulee varmasti 5-minuuttinen tiimin kanssa tuossa välissä, mutta mä pidän kumminkin sen selkeän breikin, että vaikka se olisi vaan 5 minuuttia, mä joudun 10 minuuttia olemaan ratkaisemassa, meillä on pieni tekniikkajuttu, mikä pitää hoitaa, niin totta kai semmoisia tulee, mutta koska täällä on näitä mustia välejä valmiiksi täällä kalenterissa, niin tämmöiset päivittäiset asiat, mitkä ikään kuin tulee päälle, niin ne ei kaada sitä. Eli tämä kalenteroinnista äärimmäisen tärkeä juttu.